Varo, olis melkein polttunut Peffaa. En huomannut. Kato, mulla on näillä. Elä! Hei, hei. Mitä sä teet? Ei mitään. Me sovittiin, että... Pidä varovasti sitä. Syöksä vielä tota leipää? No vaikka syön. Pidäks mä välillä sitä keppi? Mutta pidä, jos tulee pieni tuli, niin laita alas peite. No se sama. Sitten laita uusi tuli. Ja jätät sen siihen ihan rauhassa. Anna leipää. No mä oon toivonut. Tämä oli vähän huono paikka. Joo, se on savutorni. Se on savutorni. Tää. Se on savupiippu. Missä se talo? Talo on kivitalo. Se on majakka. Savumajakka. Mm-hmm. Nyt sieltä voi tuhoaa savua, koska siellä on jotakin pahata. Oho. Se johtaa. Minun se kaatuuko minun? Katso. Katso nyt. Arvasin, että... Hei, no mä oon tähän. Kuulee laulua, niin ne alkaa herää. Mistä se laulu tulee? Kivestä. Kivi laulaa. Alkoi paljon paremmin savua sun silmiin.